kuuntelet viikon promopakettia. Ohjelmaa, joka soittaa kaiken, mitä posti tuo. Toimittajana Lauri Nieminen. Tällä viikolla ohjelmassa on haastateltavana yhtyeen nimeltä KLS. Me ollaan KLS-bändistä Kimmo ja sitten täällä on myöskin Perttu. Meidän laulaja Perttu. Miten KLS sai alkunsa? No sehän on pitkä tarina, mutta onneksi meillä tässä filmiä riittää. Niin me aloitettiin oikeastaan sillä tapaa, että meillä oli kaksi tämmöistä gospel-bändiä, jos ikaalisten suunnalla sellaisia nuoria junnuja oltiin ja haluttiin soittaa vähän gospelia niin kuin Reini ja Terapia ja muut bändit. Ja sitten mehän oltiin aika semmoisia umpisurkeita kuitenkin. Meillä oli kaksi bändiä, toisessa bändissä oli muun muassa Perttu ja toisessa bändissä oli minä. Ja sitten nämä kumpikin bändi oikeastaan sitten aika lailla samoihin aikoihin pisti niin sanotusti musiikat jakoon. Niin kyllä, ja kamat keisseihin, mutta sitten kyllä jäi semmoinen niin tietynlainen palo siihen hommaan vielä, että mitä jos nyt koittaisi vielä tavallaan yhdistää niitä voimia, mitä sitten siinä oli ja mitä oltiin opittu. Ja sitten me päätettiin, että perustetaan tämmöinen KLS-poppoa. Ja nyt sitä on niin kuin 19 vuotta sitten kierretty tällä kokoonpanolla. Tai vähän vaihdellut tässä porukat, mutta kyllä meillä niin kuin alkuperäisiä meillä on vielä sitten minä ja Perttu ja Tatu tässä sitten kuitenkin. Se oli hyvä päätös silloin, yhdistää bändit. Kyllä. Mikä on KLS:n musiikkityyli? Sitä on vaikea kyllä sanoa. Me ollaan vähän semmoinen joka paikka höylä. Me aloitettiin silloin semmoisella huonolla hevillä ja sitten se vähän siitä kehittyi. Mutta kyllä se semmoinen melodinen rock on ehkä meidän semmoinen lähimusatyyli. Sitten nyt ollaan viime vuodet flirttailtu aika paljon ton akustisen kaman kanssa. Että ollaan semmoista vähän herkempää, balladimaisempaa musaa tehty paljon. Mutta kyllä se rocki ehkä kuitenkin se meidän omi juttu vieläkin on. Semmoinen hyvä suomalainen melankolinen twisti siinä sitten vielä jotenkin tuntuu olevan. Minkä verran KLS on julkaissut musiikkia? Alkaakohan 100 biisiä olla rikki kohta? Oisko? Noin 7 pitkäsoittoa. Joo, ja kokoelma. Tämä on hyvä kysymys, kun ei ole laskettu. Mutta kyllä ne lähemmäs 100 biisiä alkaa olla aina. Joo. Julkaistua kamaa. Kun yleisö tulee katsomaan teitä livenä, mitä te tarjoatte yleisölle? Se riippuu tosi paljon varmaan siitä, että lähdetäänkö vetämään rockia vai akustista. Että jos meillä on tämä akustinen meininki, niin sit se on jotenkin semmoista vähän semmoista tunnelmoivaa ja sellaista vähän fiilistelevää. Ja haetaan semmoisia, koitetaan mennä vähän sellaisella niin kuin, haetaan sellaisia vahvoja tunteita ehkä sit sillä tapaa niin kuin tavallaan ja vähän erilaista lähestymistapaa niihin biiseihin. Sitten mä en tiedä, mites se rokkipuoli? No rokkikeikka on sitten semmoista eläimellistä livemeininkiä ja hyvää musiikkia isolla vallilla, että se on se mitä me tehdään sitten rokkina. Mitä KLS haluaa viestittää yleisölle? Joo, no siis meillä kyllä varmaan niin kuin alusta asti on oikeastaan ollut se semmoinen niin kuin kantava voima siinä, semmoinen viesti, että ollaan niin kuin Jumalan sanansaattajina omalla tavallamme. Että musta jotenkin tuntuu, että me ei olla semmoinen aina ihan semmoinen perinteinen gospel-bändi kuitenkaan sillä tapaa, että ehkä me enemmän halutaan niin kuin semmoisia ajatuksia ihmisten päihin saada jotenkin kytemään ja semmoisia niin kuin, että ei ehkä liikaa niin kuin paukuteta valmiita asioita ikään kuin pöytään, että kannustetaan ihmisiä pohtimaan. Kyllä, semmoinen valo ja toivo ja rohkeus olla oma itsensä, niin ne on semmoisia kantavia teemoja, mitä me halutaan jokaiselle tähän maailmaan tuoda. Tästä voisi tulkita niin, että te haluatte enemmänkin herättää ihmisiä ajattelemaan kuin sanoa, että näin on asiat. Just kyllä, näin. Mä oon itse jotenkin allerginen tekstittäjänä semmoiselle, niin kuin, että pureskellaan vähän liikaa valmiiksi, niin mä tykkään mieluummin tekstittää sillä lailla, että jokainen itse kohdallansa saa tulkita sen laulun sillä lailla, kun omaan elämäänsä sitten osuu. Musiikkibisnes on murroksessa, CD-levyt myy vähän heikosti ja striimauspalveluissa korvaukset on pieniä, niin miten ajattelette, että muusikot saa tulevaisuudessa elantonsa? Kyllä me kusessa ollaan kaikki. Kyllä. Suoraan sanottuna. Joo. Että kyllä toi niinku, meidänkin aikana on aika selkeästi näkynyt se, että se levymyynti on niinku romahtanut ja sitten taas niinku striimauspalvelut vetää, mutta sieltä ne korvaukset on kovin pieniä, että ei sillä niinku
tämän kokoisessa maassa hirveän moni elä. Että kyllä se niin kuin keikkailusta se sitten tota, on otettava, mutta sitten kun väki ei oikein löydä enää keikoillekaan, niin sitten se on vähän hankala yhtä. Että sitä tehdään rakkaudesta lajia. Kyllä, se on just kyllä, joo. Mitä luulette, katoaako fyysiset äänitteet vai pysyykö ne edelleen striimauspalveluiden rinnalla? No kyllä mä jotenkin luulen, että semmoinen varmaan pieni marginaaliryhmä niitä vielä äänitteitäkin, tämmöisiä fyysisiä kappaleita, monet niitä keräilee ja se on semmoinen jotenkin, justiinsa tuossa tänään juttelin yhden kaverin kanssa sillä tapaa kuitenkin, että me kuitenkin niitä sellaisia niin kuin muistoja arkistoidaan tai niin kuin tavallaan niin kuin ankkuroidaan tämmöisiin niin kuin erilaisiin objekteihin tai olisiko se niin kuin joku CD-levy, että kyllä mäkin aina silloin, kun mä jossain vaiheessa katsoin jotain mun CD-levyjä läpitten ja sitten kun mä näen siellä sen yhden levyn, niin sitten mulla herää siinä semmoisia niin kuin muistoja ja tämmöisiä, niin kuin, että mistä mä oon sen hommannut ja millaisia niin kuin millaisia hetkiä mulla sen kyseisen levyn kanssa on ollut, että sillä samanlaista ei tule suoratoistopalveluiden kautta. Ja sitten taas toisaalta kyllähän niin kuin hivistelijäkin varmasti haluaa kuunnella sieltä fyysiseltä äänitteeltä, koska siinä se musiikki kuitenkin soi vähän eri lailla kuin striimauspalveluissa, missä on sitten ne palveluiden omat limitterit siellä hakkaa päällä. Kun sä löydät sen levyn, niin sitten sulla niin kuin herää niistä kansitaiteista ja siitä koko esineestä, siihen kätkeytyy semmoinen tietynlainen fiilis. Joo. Ja tunne. Ja sä saatat muistaa esimerkiksi, että hei, toi oli se kesä, kun mä oon vaikka saanut mopokortin, kun sä löydät hyllystäsi jonkun äänitteen. Se on just näin. Se on heti, kun mä saan Dream Theaterin Awake-levyn kouraani, niin mulla niin kuin ajatukset menee saman tein mun ensimmäisiin isoskuvasiin. Ja jotenkin mä jotenkin huomaan sukeltelevani niissä muistoissa siellä. Se on jännittävää, miten ihmispää toimii. Kyllä. Miltä uran tulevaisuus näyttää? No, me ollaan tässä kyllä käyty aina säännöllisin väliajoin tämmöistä keskustelua, että miten tästä eteenpäin ja koko aika vähän silleen niin kuin pohditaan, mutta vielä vähän tässä tutkaillaan ja katsotaan, että jotenkin koitetaan pitää kyllä niin kuin ovet auki, mutta sitten myöskin jotenkin katsoa, että aukeneeko joku ovi tai osataanko meidän suuntaan. Ainakin 20-vuotis kiertue on suunnitelmissa tuossa ensi vuodelle sitten. Meillä on 20 vuotta tulee täyteen, niin semmosia juhlistellaan sitten pyöreitä. Kyllä. Onko teillä terveisiä viikon promopakettiohjelman kuuntelijoille? Kuunnelkaa KLS. Niin, varokaa liukkaita katuja. Niin muuta kuin tsemppiä kaikkien kevääseen ja käykää tsekkaamassa vaikka meidän juuri ilmestynyt uusi levy Arvista tehty tuolta striimauspalveluiden ihmeellisestä maailmasta. Tai hankkikaa CD. Niin, sekin on vaikea. Jos haluatte hivistää. Niin. Haastattelun päätteeksi kuulet useamman maistiaisen KLS-yhtyeen tuoreelta Arvista tehty -nimiseltä pitkäsoitolta. Ensimmäisenä kappale nimeltä Uusia silmiä luon.
Seuraava kappale on nimeltään Valvotaan vielä. Ihana kuoleva elämä. Valvotaan vielä.
Tämä on kappale nimeltään Onnela. Kasvoilla piirteet, joita en tunnista, vanhentuneet huomaamatta. Jos voisin lentää pois syvältä silmät verestä, hetken lapsi niissä välähtää. Jos voisin lentää pois, miten miloksessa vuodet kiittää voi. Vuodet kiittää, päivät matelee ja varjottu menee. En ehkä koskaan kiinni saa, en yhtään suurta unelmaa. En ehkä koskaan saavukaan, en ihme maan onnella. Kahvipöydällä tupakan tuppeja, ovella polveen asti laskuja. Jos voisin lentää pois. Keittiössä istuu kuolema, istuu ja hörppii kahvia. Jos voisin lentää pois, miten vilauksessa vuodet kiittää voi. Vuodet kiittää, päivät matelee ja varjottu menee. Seuraavan kappaleen nimi on Maailman loppu. Kaikki kävi niin nopeaan, olin siinä, olit siinä. Sitten poissa kokonaan, nyt on myöhä, liian myöhä. Eikä maailma lopukaan, silti tyhjä, liian tyhjä. Vei puolen mukanaan ja
Tällä viikolla ohjelman päättää KLS-yhtyeen Arvista tehty albumilta löytyvä kappale nimeltään Roihu. Valkoinen lippu, likaisena matalaa. Tahtoisin luovuttaa, jos saisin käteni kohoamaan. Vaikea toivoa pahassa maailmassa, että hyvä voittaa. Vaikea uskoa ennen sarastusta, että aamu saa roihua. Lyö liekityötä kylmää, pimenevää, yksin varjojen muuria pelkään. Lyö liekityötä kylmää, enkä mä nää. Joku jossain tuolla kaipaa lämpimää. Kirotakko pimeää vai liekki sytyttää? Vai liekki sytyttää? Silmissä hipuva ehku ei suostu sammumaan. Vaikka tahtoisin irrottaa, jäädä ajelehtimaan. Vaikea toivottaa.